Ciao, meikäläinen, et sieltä tervetuloa uuden videon pariin. Tänään pelaillaan Hunger Gamesia, vittu. Tosissaan tänään pelaillaan Skywarsia Hypixelissä yksin ja nauttikaa videosta ja tykätkää ja toivotaan, että uskon, että tulee mahdollisimman nopeasti heti Black Friday jälkeen. Koska silloin mä oon sen tilaamassa. Ja me nähdään nyt matsian parissa, joten se olisi siihen asti. Noni, jos nyt äsken pelasin matsin, niin se meni ihan pirun huonosti vain sen takia, koska mä en pystynyt aima yhtään niinku siinä. Mä en tiedä. Johtuuko se nyt, että tää hiiren senssi nyt on pari päivää tässä kettuillut mulle vai mikä se on, mutta se nyt on kumminkin suuri ongelma ja mun pitää oikeastaan kiuskune. Niinku asap. Easy. Wow. Calm down, mate. Okei, mä hyppäsin just alas. Mä just tein ton. Okei, mä en tykkää tästä pelistä. Jos nyt vaikka onnistuisi. Oh god, toi meni niin hyvin. Noni, nyt saattaa saada ihan kaikkea tehtyä ongelmitta. Okei, meillä on paljon enchanting köytiä. Meillä on 3 kappaletta. Ja me tehdään vain yhdellä jotain. Yes. Normaalisti mä laittaisin ton rotun housuihin. Oh god. Aha, se trappääntyy sinne. Ehti. Tossa. Ja tossa. Mitä ihmettä? Okei, mä tapoin sen. Mä just tapoin sen. Tällä sniikistä. Tadaa! Hetkinen. Mulla on nyt tosi hyvä kysymys. Hei hei! Niin, mulla on semmonen kysymys, että onks näillä saarilla timantteja? Okei, tossa on ainakin yksi. Koittaa ottaa se, jos sieltä tulis 2. Ne. No ei. No eipä tietenkään. Koittaa tähän Shark 3:sta äkkiä tästä. Mistä mä saan stikkeri tuolta? Noni, nyt onnistuu. Nyt ei feilata. Tsemppi! Uhu, hyvä tsemppi! Okei, nyt mennään midiin. Mä edes muistan, että mun reitti ei ollut tossa valmis edes. Elikkä toi oli aika riskihyppy. Syödään kapla. Missäköhän se viimeinen on? Tuolla on kompassa. Siellä se näkyy menevä.
please. Drop. Barely, nice. Ah, se meni tonne. Onks se missä? Tuolla. Oh god, hei. Oh my god! Mitä ihmettä? Oh my god, toi oli ihan hullu shotti. GG. Voi vitsi. Mennään seuraavaan peliin. Voi vitsi, toi shotti oli äsken aika nätti. Mutta nyt koitetaan keskittyä tähän peliin. Tää on eri peli ja nyt ei hävitä heti. Okei, no, nyt on ainakin hyvä alku. Jos vaikka... Ai vitsi. Olikohan tuolla... Olikohan siellä toi... Enchanting Bird? Ei, fuck. Sitten mä oon mentävä pelkällä Shark 2. Haha, juke. Yritti vielä. Hei. Lyl. No. Oorekt. Nyt oli taas. Nyt oli niin. Rekt. Olisiko kengät jostain? Joku antoi mulle kengät, nice. Pelkästään Sharp 1. Power V, nice. Kyllähän me tällä pärjätään. Oh god. Okei, nyt on. GG. No niin, nyt oli taas GG. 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 Joo. Toivottavasti tykkäsit tätä päivän videosta. Jos tykkäsit, heittäkää peukkua ylöspäin ja tilatkaa kanavassa, jos et ole vielä tehnyt. Mutta me nähdään seuraavassa videossa, joten se olisi sinne asti. Ciao.